Meillä on nyt vuorossa tämmönen erikoisvideo. Sami on ostanut semmoisen ylläripaketin. Se tilasi sen tuolta perätielle.comista. Ne myy kaikkia ralliaiheisia pienoismalleja ja DVD:tä ja muuta semmosia. Niin nyt me mennään sitten katsomaan, mitä sieltä löytyy. Me ei itekään tiedä vielä, mitä siellä on. Mennään katsoa, mitä täältä löytyy. Jos mä saan tän auki. Hirveesti rösseleitä. Siellä on kauheasti tommosia palleroita. Styröksipalloja. Ensimmäinen auto. Mulla on samanlainen eri vuodelta ja eri kuskilta. No, ei ollut ihan semmonen, mikä on jo ennestään. Tämän näköinen ralliauto. Mikä se on, joku Mitsubishi? Joo, OMG, täällä on tää. OMG. Kato mikä väri. Se on pinkki. Näin, se on pinkki. Toi, mikä se on? Kleinbussi. Niin, just semmonen. Tää on aika jännä kaivella tänne. Mitä tää on? Oi vittu. Ne on kiinni toisissaan. Eihän ne irtoa. Ari Vatasen pösö oli siellä. No ne. Oliko sulla tommosta ennestään? Ei. Sitten mikäs tää on? Sitten oli Mikko Hirvosen Fortti. Tämmönen Fortti, mulla muistaakseni on 20 nollat valaa. Ja Grönholmi. Täällä on jäätävästi näitä. Toni Karrimasteri. Toi Seatti mulla on tää, mutta muistaakseni eri rallista. En oo ihan varma. Tämmöinen keltainen auto. Täällä vielä. Tuossa oli hintalappukin. Täällä on vielä. Okei, no nyt tuli Perätielle 28 Special Edition DVD. Sullahan on noita ennestäänkin, noita DVD:jä. Yksi Perätielle DVD. Yksi. Sitten mulla on se, mikä on näiltä kanssa ostettu se P-ryhmän DVD. P. Tästä meni ihan varmaan. Tää mulla saattaa olla Grönholmin Fortti. Joo, mun mielestä sulla on toi. Ainakin ton näköinen. Mun mielestä sulla on tommonen justiin toi Grönholmin auto. Mielestäni täällä oli jotain. No siellä on ainakin joku DVD. Perätielle 11. No, siellä oli siis 2 DVDtä ainakin. Joo. Siistiä. Ei varmaan kyllä enää mitään. Sekin on toi... Se on kolarivideo. Ne on kaikki. Ne tyhjää tänne. Ei ole muuta kuin hitokseen noita rösseleitä. Hitoukseen strösseleitä. Pistetäänkö kakun päälle nää? Kissat on onnellisia, kun ne rupeaa leikkimään. Katsotaanpas. Mikä meillä oli päivän lopullinen saldo? Tämmöisiä sieltä siis tuli. 5 autoa, 2 DVDtä ja sitten toi ihan äärettömän seksikkään pinkki. Tommonen avaimenperä. Voikohan sen maalata? Miten se mua kuvaa? Miltä nyt tuntuu? Hyvältä. Onko siistiä? Oh. Saat monta uutta autoa. Niin no. Joo. Nää mun täytyy miettiä, mitä mä noille 2 teen. Tolle en välttämättä mitään, mutta tolle. Tää oli vähän erilainen. Niin se ei ollut tismalleen samanlainen. Se on tismalleen samanlainen, mutta siis tää kotelo on erilainen. Joo. Täytyy katsoa vielä toi auto, onko niissä mitään eroa. Joo, mutta tää sulla oli. Ja mä en viitti ottais paketista ne vielä. Niin kuin mä epäilinkin, että tää sulla oli, kun mä muistin ton Grönholmin auton.
Mikäs sun blogi on? En minä sitä muista ulkoa. Sun täytyy nyt mainostaa sitä. En mä muista, että sun täytyy kirjoittaa se tohon noin johonkin. Tonne noin. En mä muista sitä ulkoa. Mortimerin keräily. Ei ollut kuin Pienoismallit. .blogspot.com. Niin, siellä bloggerissa se on kumminkin. Laitetaan se linkki tohon alle. Sä voit laittaa sen siihen videoon. Ei kun tähän videoon. Kuvaan näkyviin. Niin. Ja Joo. sit sinne, mikä se on se boksi siellä alhaalla. Se kuvausboksi. Joo. Pistetään kuvaukseen. Yes. Joku kysyy kumminkin, mikä tuo on. Mikä Auto. tuo? Niin, joku kysyy kumminkin, mikä tää on. Se on Monster Jamista. Niin, siinä on nimmarit ja kaikkea. Siistiä. Tuolla. Näin. Ja sitten tuolla on toi toinenkin tuolla takana. Gravediggeri. Siinäkin on nimmarit ja kaikkea. Nämä oli tämmöisiä, löydettiin kerran Kirppikseltä. Niistäkin on mun blogissa. Ei olekaan kuin jossain. Johonkin mä laitan varmaan mun Facebook-sivuille. Ei kun pistikö sä Instaa? Voi olla sinnekin. Instassa voi olla. Ei voi olla. Mä voin pistää senkin linkin siihen. Hei, mä lähden nukkumaan. Pidin kissaa sylissä ehkä minuutin ja tässä on lopputulos. Housut täynnä kissankarvoja.